yhtään, kyllä me pärjätään ihan kaikkea. Oikeastaan se voi juo ennastaan ulkoa. No, me yritetään hommaa. Onko teille ihmisosissa esimerkiksi? Kuinka vanhaa? Minähän olen vasta kuinka vanhaa. Koska olen vähän aatteen. Niinpä tietän. Aatteen joo! Miten vanha ei tee vaikka? En tiedä kuinka vanha mä olen, mutta teitä huijatallekin elämään! Minulla on naula päässä.
Thank you.
Ei ole pojuun pelkästään.